Sunnuntai 24.7. on turnauspäivä. Hunter-turnauspäivä. Turnaus, jossa parhaat palkitaan. Tässä tapauksessa 3 parasta. Turnaus, jossa timantit palkitaan. Eli suomeksi sanottuna TLC-palkintoja tai sitten vastaava lahjakorttipalkinto, jos kaikki DLC:t löytyy tai ei ole tarvetta DLC:lle tällä hetkellä. Sama pätee myös timanttia. Eli jos ammut timantin turnauksen aikana, sinut palkitaan vastaavilla palkinnoilla. Mikäli voitat turnauksen ja ammut samalla timantin, älä huoli. Saat palkinnon turnausmenestyksestä sekä timantista. Eli voit tuplata voittosi. Ja kanalintoturnaus olisi tulossa näillä näkymin. Ja sehän tarkoittaa hyvää timanttien suhteen, koska tiettyjä kanalintoja, kuten metsoa, löytyy useinkin level 3. Erittäin jännittävä nähdä, löytääkö kukaan timanttia. Ja turnaus tosiaan järjestetään sunnuntai-iltana. Tarkka kellon aika nyt ei ihan ole tiedossa, mutta varmaan siinä 19.20 joskus silloin alkaa. Tunti aikaa, metsästysaikaa. Kuka eniten saa skorea, on voittaja. Yksinkertainen juttu, ei mönkijöitä käytössä. Pitääkö laittaa telttoja vielä outpostille, että kaikki pääsee samoihin paikkoihin. Rajallinen pikamatkustusmahdollisuus. En ole vielä päättänyt, onko se 3 vai 5 kertaa. Saa matkustaa tunnin aikana. Mutta ei sen ihmeempää, aika hyvät, simppelit säännöt ja uskot saadaan huikea turnausaikaa. Lisäksi Call of the Wildin tekijöiden kalastuspeli The Angler näyttäisi ilmestymään jo ensi kuun lopussa, itse asiassa reilu kuukausi enää. Eli elokuun 31. päivä tuo kyseinen kalastuspeli tulee ja pääsemme sitäkin sitten testailemaan. Siinäkin pelissä voi olla suuri potentiaali turnauksille. Ja mikä parasta, huhut ovat kertoneet crossplaystä, eli kaikki te konsolipuolen tyypit vihdoin viimein pääsemme samoille vesille. Ja yksi paikkahan on turnauksia vielä täyttämättä, eli tänään otetaan tälle yhdelle paikalle täyttölupa, eli vetää 45 minuutin nopea pikku karsinta. Tuu paikalle 20.15 suunnilleen, aloitellaan siinä. Ja yksi paikka on. Eli tervetuloa kokeilemaan, onko sinulla tarpeeksi iskukykyä sunnuntain turnaukseen. Nähdään illalla ja nähdään ennen kaikkea sunnuntaina, silloin iso päivä. Nähdään.